Auringollista huomenta kaikille ja se olisi maanantai ja hyvää viikkoa kaikille. Se olisi niin kuin viimeinen viikko käynnissä. Viimeinen heinäkuun viikko käynnissä. Etelkaa viimeinen viikko, 24. päivä, huomenna on 25. päivä, tarkoittaa sitä, että 15 vuotta on tehty videoita. Tässä ei enää kauheasti ole tätä heinäkuuta jäljellä kuin 8 päivää. Tästä 7 ja maanantai on viimeinen päivä. Viikon päästä maanantaina on viimeinen heinäkuun päivä. Sitten on heinäkuu ohi ja aletaan siirtyä sitten elokuulle, aletaan kohta siirtymään. 8 päivän päästä aletaan siirtyä elokuulle. Aika lailla nopeasti on tää kesä, kuu ja heinäkuu kohta mennyt. Aika nopeasti on mennyt nämä päivät kyllä. Että mä ajattelin, että mä tsiikaan tästä, kun mä rupes kiinnostaa, kun mä en vaan tiedä. Kato taas, mä haluun okei. Se alkaa vasta viikolla 32. Kyllä. Yleisimmin 10. elokuu. Hetkinen. Onko se sitten... mä en tiedä. Syyslukukausi alkaa viikolla 32. Kyllä. Joo. Ei tässä ole kuin 2 viikkoa. 2 viikkoa, niin sitten koulut starttaa taas. Joo, sen halusin vaan tietää, kun ihan muuten vaan. Ei vaan sillä ihan muuten vaan, mä lasken tästä nyt 90. Mitä mä laskin? Ei ku 2023 ja sitten mä tuosta odotetaan nyt toi 90. Ei kun hetkinen. Odotetaan se 90 luku. Ei kun hetkinen. 2000. 12. Ei kun 2000. Mun täytyy laskea tästä nopeasti 2002. Joo, mä lasken tuota noin. Okei, tehdään niin. Eli 2023 miinus 1999 on... tää laske mitään. Tää laske ihan päin. Vuotta sitten, jos mä nyt oikein laskin, että 1999 menin ammattikouluun 2000, 2001 ja 2002, kyllä se näin menee, mun mielestä se niin menee, että mä 2002 loppu ammattikoulu, se oli 3 vuotta, että 2000, 2001 ja 2002 menin ammattikouluun, 2000 menin ammattikouluun, 2001, 2002,
2001 ja 2000 menin ammattikouluun. 2000, kun 2000 luku vaihtuu, niin menin ammattikouluun. 99 päättyi peruskoulu. Jos mä nyt niin ajattelin, että peruskoulu päättyi 99. Ja kun mä mun mielestä ammattikoulu päättyi 2002, kun se päättyi joskus silloin. Niin mä laskin tosta äkkiä, että 20 olen ollut koulun kesälomalla 24 vuotta sitten. Mä en tiedä koulun kesälomista, enkä tiedä muutakaan koulutoiminnasta yhtään mitään, kun se on muuttunut. 24 vuodessa on muuttunut niin hurjasti. Se on muuttunut niin hurjasti, että mä en tiedä yhtään, että miten, mikä toi koulujuttu on. Ja kun se on muuttunut aivan täydellisesti, tai ihan täydellisesti se on muuttunut ja se on ihan muuttunut ja nythän se on se, että jos et sinä pysty suoriutumaan tosta koulusta täydellisesti, niin sä olet niin kauan koulussa, kun sä olet 18. Se oli ennen, oliko se ennen 17 vai mitä se oli? Vai mitä se on, nyt sä joudut olemaan 8, että peruskoulussa 18 ikävuoteen asti. On se kyllä hurja toi juttu, että aikuinen on vielä peruskoulussa, että jos sä olet tasan, kun sä olet aikuinen, niin sunhan pitäisi olla silloin jo menossa kohti käydä ammattikäydä ja olla töissä, eikä vaan hikisesti painaa jossain peruskoulussa menemään vielä kun on 18 ikävuotta. Mutta ei siitä sen enempää, tulipahan se nyt luikautettua, niin se mikä tässä nyt oli, niin mä yritin katsoa tästä, mutta en saanut vielä onnistua tätä katsomista. Mä en tiedä, miksi tää netistä kokoelma tosta tarjoukset, nytkö mä pääsen tänne, tosta mä pääsen tänne. Ei tätä ole tarjouksia, miksi mä en pääse kattoon? Tarjoukset, kesäale jopa 75% peleistä, niin miksi mä en pääse. Näytän lisää. Miksi tää ei voi näyttää näitä pelejä, peliaalen pelejä? Näytä kaikki. Hitto, kun tää ei voi näyttää näitä, mikä on pelialessa nyt. Kun 75% on pelialetta tarjoukset, niin mä en oikein täältä PS Storesta netin kautta saanut oikein. Nyt mä löysin jotenkin nää, että mitkä täällä olisi tarjouksessa. Täällä olisi tommonen Unravel 2, joki olisi tarjouksessa. Se on melkein 20 maksaa, mutta se on nyt 75%, niin se on 4,98 € tarjouksessa nyt. Ja toi mua kiinnostas toi, olisiko toi Tiger Woods? Olisiko Tiger Woods hyvä peli, mutta mä en oikein digitaalisesti tiedä. Mä haluaisin jonkun levy. No digitaalisestikin voi jonkun pelin katsoa, jos löytyisi. No hitto, kun täällä on toi Elden Ring on vieläkin niin pirun kallis. Avoin maailma kiinnostaisi, että onko se Elden Ring niin hyvä. Se on vanha peli, mutta se avoin maailma kiinnostaa, että se voisi olla ihan ok. Kyllä. Hitsi, kun toi Cyberpunkkin on aika kallis. Yli 50 vielä. Sitten. Mut sitten täällä olisi toi Tom Clancy Host Reg, joku Tom Clancy olisi kympin, vähän yli kympin olisi tossa. Mafia-peli, mä oon pelannut sen, mulla on kakkonenkin, mä pelasin kakkosen itsellä, onks mulla kakkonen, mä katon mikäs tota mulla on. Mä tarkistan täältä meikäläisen täältä pelikirjastosta, että mikä peli se oli, jos mä löydän sen täältä. Dead Rising 3. No missä se täällä? Eikö sitä mun lokkan täällä sitten? Eikö sieltä näykkään täällä sitten?
Mitä hittoa? Resident Evil 3, Resident Evil 6, 5, 3, 2, Rise, Mafia, onks tää Mafia mikä? Onks tää... Ominaisuudet, ei... Tää on ykkönen, mun mielestä tää on ykkönen, Mafia ykkönen. Tää on ykkös Mafia-peli. Toi on varmaan se ykkösen mä oon pelannut läpi. Mun ei kakkosta mä en oo pelannutkaan. Kolmosta on vähän pelannut, onks mä kakkosta? Mä en oo varma, että onks mä kakkosta pelannut. Joo. Sellaista. Eiku missä se täällä oli? L.A. Nortti. Toi Resident Evil 1, se mua kiinnostas. Kokonaisuudessaan ykkönenkin. Mut joo, mä vaan ihan muuten vaan katsoin. Ihan muuten vaan katsoin tota, että näitä tarjouksia. Sitten, oi, nyt kiinnostaa Ninja Gaiden Master Collection. Se olisi 27,9, se on nyt 27,96, olisi toi Ninja Gaiden. Mut joo, mä vähän tsiikaan näitä, että onks täällä mitään tarjouksia. Semmosta hyvää tarjousta nytten. Mutta joo. Ei meikäläisillä mitään muuta, niin katsotaan tästä sitten. Mä nyt oi. Nyt olisi, mulla on toi Resident Evil 1 on, mutta mä tsiikaan ja katson näitä systeemeitä, niin. Katsellaan taas, mä otan lisää kahvia, niin katsotaan tästä sitten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Morjesta, mun oli pakko ottaa toi puhelu vastaan tosta justiin ja täällä juodaan kahvia, toinen kuppi kahvia juodaan tästä justiin. Ai niinku, mä olin ottanutkin noi valot pois, tätä kautta olin napannut valon tosta pois, napannut tuolta ylänapista tosta ja... Täällä paistaa nyt on tullut hyvä ilma nyt sitten. Täällä paistaa aika lämpimästi täällä parvekkeella. Joo, on aika lämmin ilma täällä parvekkeella, niin näillekin pitää laittaa heti sitten näille. Nopeasti näillekin vettä, että nämä pärjäilee nämä. Että nämä ei sitten heti nuukahda nämä. Chilitkään nuukahda täällä, niin laitetaan heti sitten vettä nyt, näinkin voi tehdä, mutta tää on tää alta kasteleva, niin tota kastelee tota alta tota juuria sitten. Mut chilit voi ihan mainiosti tässä, vaikka ne on isossa ruukussa, niin on lähtenyt niin hyvin kasvaan nää chilit tässä, että kun mä luulin, että näin sitten enää säily nää chilit, kun ne vaihdetaan tämmöiseen isoon ruukkuun, niin... Että chilit ei säily, mutta... Pikkuhiljaa ne tulee sieltä. Hyvin ne kasvaa. Täytyy katsoa sitten, jos mä vaihdan tästä ainakin yhden. Katsotaan nyt, missä vaiheessa mä vaihdan siihen euron, kun mä ostin sen yhden euron sen... ruukun, muoviruukun, niin missä vaiheessa mä vaihdan tästä yhden
tämmöisen chilin tästä siihen yhteen ruukkuun sitten. Että missä vaiheessa mä vaihdan sen siihen sitten, niin katsotaan sitä sitten, että missä vaiheessa se vaihdetaan. Että sitten on yksi tommonen taimen voisi vaihtaa semmoiseen, niin katsotaan sitä sitten, koska se vaihdetaan. Että semmoinen voisi vaihtaa jossakin vaiheessa, niin semmoista. Joo, tossa on vähän sen pientä kiirusta. Mun on vähän pullon palautusta, mun on vähän pulloja tossa jonkun verran, täytyis käydä noin... pullot pikkusen palauttaa. Noi. Näitä on hurjasti, näitä pulloja. Mä oon juonut niin kauheesti. Näitä pitäisi palauttaa. Tuossa näitä pulloja on aika runsaasti. Noita pulloja tossa. Ja ei oo mennyt naamariin. Noi ei oo mennyt naamariin. Noi on vielä tossa, kun mä tein tota noita. Sitten mulla meni yksi kurkku pilalle. Yksi kurkku vähän kärähti pilalle. Se pitää laittaa pois toi kurkku. Niin. Joo, ei oo mennyt naamariin noi. Popparit, kun en oo semmoista... En ole poppareitten ystävä niin kuin sanotaan, että mä en oikein poppareista välitä niin kauheasti, että sellaista. Joo, mitäs muuta? No ei tässä oikeastaan mitään, täytyy keksiä sille huomiselle jotakin pientä. Joo. Kyllä. Jotain pientä täytyy sille huomiselle vielä jotain keksiä, mutta katsotaan, mitä keksii sitten sille huomiselle. Mutta, joo. Mut ei meikäisellä tässä mitään sen kummempaa, niin katsotaan vielä sitten tätä. Tätä päivää, että miten tämä päivä tästä lähtee, tämä maanantai käyntiin, niin katsotaan sitten, että... Niin, ja kun, niin kuin mä sanoinkin, että tota... Meille tulee tota vieraita tuossa jossakin vaiheessa, ja ei siitä sen enempää sitten. Oi, täällä olisi Max Payne 1, olisi tota... Tolle PS4lle olisi Max Payne 1. Hitto, se on hyvä. Toi Max Payne 1. Kakkonenkin olisi ihan jees, toi Max Payne 2. Mutta ei meikäläisellä mitään muuta, kun mä vaan tsiikailin noita tarjouksia. Onko mitään huikeeta peliä semmoisella hyvällä tarjouksella. Tomb Raiderkin olisi tarjouksessa 4,98, vitosen, vähän yli, melkein 5 euroa olisi peli tarjouksessa, vitosen. Sekään ei olisi paha. Vitosen. Mut joo, mä tsiikaan noita pelejä ja katsotaan sitten, mitä tässä on. Tossa olisi kans 4 euroon. 4,98 euroa olisi toi vitosen. Full Fest tai New Orleans ykkösosa. Ykkösosakin olisi tarjouksessa. Mut joo, ei mitään. En mä häiritä sen enempää tässä ja katsotaan sitten, että täytyy noi pullot palauttaa ja muuta pientä juttua. Mun pitää katsoa, missä mun kassissa on toi. Mun pitää etsiä mun kassista noi akut, noi GoPron akut pitää etsiä tosta kassista. Ja... Niin ja tota... Niin, mitäs muuta? Niin, semmonen pieniluontoinen asia. Aikaa mä en vielä tiedä. Kerrotaan paremmin siitä asiasta sitten, kun mä tiedän siitä vähän paremmin siitä asiasta. Se on elokuun 12. päivä. Aikaa mä en tiedä ollenkaan vielä, mutta elokuun 12. päivä. Elokuun 12. päivä se on. Elokuun 12. päivä, niin tota... Eli 12. päivä Lempäälässä on
tämmönen pieni petankia pelataan silloin 12. päivää ja osallistun itsekin siihen mukaan siihen semmoiseen niin kuin hauskaan tämmöiseen petankikilpailuun, mutta ei siitä vielä sen enempää, sanoinpahan vaan näin nopeasti, että se liittyy, siinä, se ainakin liittyy petankiin, mutta en sen enempää tiedä siitä. Kerron siitä paremmin, kun mä tiedän sitä enemmän jotain. Niin sit kerrotaan enemmän, kun mä tiedän sitä paremmin. Mutta näin nopeasti, nopealla tämmöisellä, että nyt olisi semmoista 12. päivää. Lauantai elokuun 12.8. olisi semmoinen lempäällä semmoinen pieni petankisysteemi. Mä en tiedä sen enempää. Kerron sitten, kun tiedän sitä enemmän. Mutta joo, nyt pillit pussiin ja kohta käymään kaupassa ja sitten sellaista pientä systeemiä. Mut kiitos nyt lahjoittaneille tästä. Tää oli hyvä juttu tämä kauppa-avaimen peräsysteemi. Tää tulee heti käyttöön. Tää tulee heti käyttöön, kun kaupassa pitää käydä, niin tulee sitten käyttöön. Niin katsotaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.